Ollaan Kalajärven leirintäalueen retkiluistelun radalla. Mä oon kyllä niin paska luistelemaan. Vielä en oo kaatunut kertaakaan, mutta saa nähdä. Tän toista kierrosta. Oliko tää nyt 1,5 kilsaa pitkä tää reitti? Mutta eikö se tästä, kun vähän taas harjoittelee, kerran kaksi talves luistelee, niin ei voi olettaa, että on mikään Wayne Gretzky. Hienoa mökkimaisemaa ja sen sellaista. Laavua löytyy ja kaikenmoista. Tämmönen liikuntapäivä tänään.